Tavat ja... No niin. Live-lähetys käynnissä ja pistetään tuolta pienet alkuasetukset. Live-lähetys käynnissä ja lähdettiin katsastamaan, että oisko hauki tuo... Hauki osittain jo kutenut. Ja katsotaan. Ollaan täällä matalien lahtien suilla ja tosiaan niin lahtien perukoilla ja matalissa hauki kutee ja sitten kun silloin kutu ohi, niin se lähtee sitten nälkäisenä ajelemaan pikkukalaa ja kokeillaan vähän perinteistä spintupe-paikkiä eli karvasta mallia ja nyt on hitaasti uppova runko 35 grammanen, niin saadaan se sitten kevyellä uitolla sieltä kotiutettua. Ja me tässä höpötellään ja kalastellaan ja siellä on hei kameran takana, jos joku miettii, niin siellä on Eevertti. Ja Eevertille voi siihen kommenttikenttä, näkyykö siinä kommentit, niin pistää kysymystä, niin Eevertti meille sitten niitä sitten samalla laittaa. Mut tosiaan slow sinkki paikilla ja tässä on vettä metri, tynkäkaislaa ja me heitetään sinne tynkäkaislan päähän ja tässä viehän sitä yksi haarakoukku, niin hyvin se sieltä läpi tulee. Että... Se on tää, kevät on sillä hienoa aikaa, että koskaan ei tiedä, koska se kutu on ohi. Ja me ei mennä sinne kaloja kiusaamaan sinne alueelle, missä kutu on, koska annetaan nyt niillekin rauha. Mut sitten kun sieltä kudulta kaloja lähtee, niin ne ottaa sitten vieheeseen. Nyt meni ristiin Jaakko, ottaa ylemmän ja mä otan alemmän. Ja... Morjesta kaikille! Tänään on ollut semmonen testissä nyt oranssi karva ja kultainen pyrstö. Pyrstö ja aurinkokelillä ollut semmonen ihan ok. Ok peliä. Mut kyllä kelin puolesta tämähän on ihan päällikköluokan touhua. Kato, sieltä vietiin karkas. Se ei oo Jaakolla tärppikäsi vielä kunnossa. Ei oo vastaisku kunnossa. Ei ollut vastaisku kunnossa. Jaakko haaveili liikaa auringosta ja... Ei ollut ihan tuo. Se oli vähän isompi. Mä veikkaan vitosen kalaksi. Nyt hereillä sitten. Täytäs tohon ihan veteen, kun mä tuon tän vieheen, että jos porukka miettii, että millaisessa pintupe ui, niin näin se ui hitaasti uppoava malli, että siinä on karva etuosa ja sitten pyrstö on tommonen kultainen ja tääkin malli, se on jo nähnyt harvennosta, että sillä on tässä historian aikana muutama kalakin saatu. Ja joku miettii, että mitäs muuta hienoutta tässä pintupessa on se, että usein tää koukku täältä irtoaa, kun kala nappaa kiinni. Ja silloin se koukku on pelkästään suussa ja sitten tää viehe on pois sieltä suusta. Ja nyt kun on yksi haara koukku, me voidaan ihan heittää tuonne umpikaislikkoon ja rauhallisesti se sitten sieltä tuoda. Keväällä, kun mietitään sitten, että minkälaisia kalastustekniikoita, niin se erilaisia kelausrytmejä kuvaa ja paistaako aurinko suoraan? Hiituu se. Näkyykö siellä mitään? Kyllä se jotain näkyy. Ja sitten jos ei näy, niin sitten kuvaa ja sanoo, että nyt pojat on väärällä puolella. Täällä rytmi, kelausrytmit, siinä ei ole mitään oikeaa logiikkaa. Joku kelaa suoraan koko ajan ja joku kelaa sillain pätkittäin. Mutta tärkeintä on, että viehettä heitetään. Se kala ei tuu sitten siihen veneeseen, jos se viehe on laidan sisäpuolella enempi. Eli tästäkin kun katsoo, jos saa siitä kuvattua käsiä, niin välillä pidetään ihan paikallaan. Vavan kärjellä voi nyppiä työskennellä. Voi ottaa muutaman kelauksen, pidetään taas tauko,
Eli joka kelauksella se viehe menee pieneksi ja tauolla se suurenee. Ja erilaista rytmiä. Onko siellä tullut kysymyksiä? Ei ole vielä. Selvä. Näytäs tänne. Tänne niin katsotaan miltä Jaskan vaikuttaa. Hyvältä. Nyt huomaa sen, että vesi on lämmennyt ja kala alkaa olemaan suurimmaksi osaksi kutenut. Niin tänään on ollut niin päivän otti on se, että aika nopeeta uittoa. Mä otan niin tosi kovaa 3-4 kierrosta ja sit mä pysäytän. Ja tossa on useampi kala nyt seurannut vaan viehettä. Et ne ei ole ihan raivopäällä hakkaamisella, mutta siinä on just se, että kun kelaa nopeasti, se lähtee seuraa ja kun sä pysäytät sen, niin pam, se ampuu kiinni. Et sitä kannattaa tuo testata, että nyt kun on poikkeuksellisesti tuo vesi on lämmennyt nyt poikkeuksellisesti paljon tuo normaalia tähän aikaan, niin viime vuonna vesi oli puolet kylmempää. Et vuodet ei ole veljiä, mut kala on just tuolla tynkäkaislan juuressa lepäilemässä ja vaanii, että hauki on aika paljon tuo kutenut, että nyt ne vaanii täällä tynkäkaislikossa niin noita lahanoja ja säynäviä ja näitä, kun ne on tulossa kudulle. Katso taas. Pistetään vähän ankkuria. Lähdetään tuo. Mutta keli suosii. Joku miettii aina, että minkälaista haukikalustoa täällä on. No tässä on se legendaarinen musta hopee. Se on ollut tämän keväänkin yksi monen päivän pelastaja, eli sillä jäljitellään sitä perinteistä särkeä, säynävää. Ja sieltä joku kysyy, että paljonko vettä alla, niin puoli metriä. Puoli metriä on vettä alla ja sitten totta kai punavalkee. Se on se, mitä on vuosikymmenet käytetty. Ja en tiedä, onko se sen takia tehokas väri, kun sitä on käytetty, mutta vuodesta toiseen. Sitten on kelta-oranssi niille päiville ja tässä on uutuus. Kelta-oranssi tämmönen Kimalle Hile disko ja tässä on tosiaan niin se sille päivälle, kun on oikein nahkeita ja viileitä ja kylmää ja hauki ei millään tahdon napata, niin tää on se, että tänäänkin on muutamia haukia nähty ja ne on ollut sillain seuraavalla päällä, mutta ei ole vaan sitten purru, mutta katsotaan, nämä on ensimmäisiä reissuja ja se on mukava testailla. Tässä on muuten tässä Spintube vaijerissa, tai tässä Spintubessa on tää vaijeri. Se kestää 25 kiloa, 30 kiloa vetoa ja sitten täällä on toisessa päässä lenkki, mikä pistetään viehelukkoon. Niin se on helppo sitten. Sitten katsotaan tämmöstä tynkäkaislaa, mitä tässä on ihan järkyttävästi. Ja sieltä se viehe kohta tulee, eli se on heitetty. Ja sieltä näette, millään yksi haara viehe tulee sieltä välistä. Se on vähän niin sanottu ruohouistin, eli yksi haara koukulla helppo kalastaa. Siellä tynkäkaislan keskellä siellä on semmoisia aukkoja, pieniä syvänteitä, missä se sitten haukikin saattaa maata. Mutta ei se sinne tartu kiinni. Ja joskus totta kai se koukku on kumminkin ihan vapaa, jos se vähän tökkää, niin meillä on kuitusiima. No niin, kiitoksia terveisistä Joelille ja onnittelut tyttärelle komeesta hauesta. Jännittääkö sua, Jaska? Kyllä sitä aina jännittää, kun sä liveä vedät, että tuo... No mutta kun sä heität, niin kuin saisit jossain hommissa. Sä heität. Se nyt kiva yksi hauki saada, että... Live-lähetykseen. Niin.
Mutta eikö se olekaan semmoista, että hauen saa joka heitolla? No en mä semmoista miestä nähnyt vielä. No, mutta tuolla maakunnat on täynnä semmosia kavereita, jotka saa joka heitolla ja meilpäin aukee saa koko ajan. Kyllä, siihen aina heittoja saa tehdä. Ja nyt hauen kalastuksessa on just se enemmän, että sitä ei kannata montaa tuntia sama sankkurissa tehdä. Että se on vähän, että mekin ajellaan keulakoneella hiljaa näitä reunoja ja heitellään koko ajan ja haravoidaan. Jostain se sitten aina löytyy. Ja nyt vaan hei rohkeasti sitten kysymystä tulemaan liittyen hauen kalastukseen ja pistetään mielellämme vastauksia ja kalustosta tuo aina kysytään, niin tuossa on nyt Jaakolla Spintupe Pro uusi vapasarja hauelle. Se on 2,40 metriä pitkä ja se on jämäkkä, mutta äärettömän kevyt. Ja sitten on vähän pidemmällä takakahvalla. Sulla on se kahva kainalossa. On. Eli tässä on nyt etu just se, että nyt kun mä heitän, mä otan heiton. Tässä on pidempi takavarsi. Niin mä saan pienellä neppasulla pitkä heito. Ja nyt kun mä alan kelaa, niin mä laitan tämän kainalon tämän vavan kärjeen. Pitkiä päiviä kun heittelee, niin se tukee hyvin tuolla noin. Paljon miellyttävämpi pitää tätä vapaa. Sä pystyt niinku ohjata sitä ja tukea. Onko se sitten mukavampi isompaa kalaakin? Onko iso kala nappaa, niin sit vaan tosta raivokas vastaisku. No on. Pistetään vähän kaasua eteenpäin, niin katsotaan jos jostakin. Toivotaan Joni, että saat sieltä sitten kalaa seuraavalla reissulla. Ja me tosiaan nyt kierretään tämmöstä Lahden reunaa, että tultiin Lahden suulta. Ja ei mennä tonne Lahden perälle, vaan ollaan vielä tässä Suuaukon reunoilla ja heitetään vähän ristiin rastiin, että katsotaan onko tässä semmoista kalaa, mikä sitten on tulossa pois sieltä. Tuossa on tosiaan... Joku kysyy, että minkälaisia keloja hauella pitää olla, niin maksimissaan meillä on suurin 3000 kokonen. Mutta sitten 2 tonninen käy tosi hyvin. Ja sitten kun siinä on kuitusiima. Ja se on hyvä vinkki, jos miettii, että millä saa oman viehen menetyksen pienemmäksi, niin ostaa kuitusiima hauelle. Alkaen 0,25 milliä, niin sillä vedetään tuolla viehe, niin minkälaisesta vihreästä kasvista vaan pois. Eli ei sen takia sitten Joni kysyy, että syökö hauki enää auringon laskettua vai onko paras syönti iltapäivällä. Kyllä se aika lailla hiipuu sitten, kun aurinko laskee, mutta aina on mahdollisuus siihen, että... Mutta kyllä se niin kokemukset on osoittanut, että ennen auringon laskua niin viimeiset hetket on ollut ihan hyviä. David, it's quite warm here. 25 degrees. It is not normal in Finland. Se on ihan, menihän sitä ihan lukkoon, kun joku kysyy englanniksi jotain, mutta toi. Onneksi oltiin peruskoulussa hereillä. Elikkä jos siellä on uusia katsojia, niin merellä tosiaan ollaan ja katsellaan, onko haukea hereillä. Ja Jaakolla on siellä oranssikultainen Spintupe paikki päässä ja heitto lähtee sitten joka suuntaan, ettei se ainakaan yrittämisestä jää kiinni. Eli kalaa haravoidaan ja katsotaan. Joku miettii ketäs muita meillä on veneessä. Meillä on tosiaan tuolta koulusta tulevia kalastusoppaita ja yksi on haavimiehenä ja yksi paikkaa tuolta perästä päin, jos Jaakko menee ohi ja sitten täällä on vielä videokameramies erikseen, eli tuo täys tiimi kasassa. Jännittääkö perätuhdolla? Se on ihan oikein. Jonin kysymykseen vastaus kuhasta, että syö ihan koko päivä ja vielä yölläkin sen saa, että sitä kannattaa kyllä yrittää aina. Aamulla ja iltapäivällä ja sitten on perinteisesti yöllä vedetty aina kesät sitten vaapun kanssa.
David, it sounds like quite hot there. Where are you living? Which country? Sieltä. Davidilla on 40 astetta lämmintä. Siellä saattaa oikeesti olla haukikin kaislikos ihmeissään. Ihmeissään. Äsken kävi pyörähtämässä perässä. Kävi pyörähtää perässä. Otetaanko Lahden suulta tonne poispäin? Toiseen suuntaan. Nyt alkoi tuulemaan, niin se on pelkästään hyvä asia. Elikkä tänään on tosiaan ollut tosi aurinkoinen päivä. Ja silloin kun on tyyni, niin ei se hauki silmillään tykkää suoraan aurinkoa kattoa. Niin tämmönen tuulen vire rikkoo ton pinnan ja se ei tee hauesta sitten niin säikkyä. Tuossa on tommonen pieni tynkäkaisla patti. Ja sieltä Wernerille nasahti kiinni. Se on hieno. Sieltä karkasko? Oikeesti? Äijä karkuutti se. Tiesitkö sä, että on lähetys päällä? Kansa kohahti ja ne odotti ylämummoa. No ei mitään. Tällästi on keväällä. Eli tänään on ollut erityistä se, että kalat seuraa ja ne käy tökkimässä, mutta ja vastaisku kannattaa olla kohdallaan. Mut hienoa, kevät on tulos. On täällä oltu joskus niinku viikkokausia saamatta tärppiä. Mikä on sun pisin jakso, että et oo saanut edes kalaakaan? No, sitä Tenolla joskus heitetty 2 viikkoa lohta, ettei saatu tälliinkään. Silti sinne joka kesä haluaa. Tuliko semmonen olo, että se oli niinku tässä? Ei. Mutta kun ikinä et tiedä, millä heitolla se nappaa ja mistä se nappaa. Joo, kyllä. Et se on aina niinku, että ikinä ei kannata luovuttaa. Se on ihan tosi. Oliko semmonen tukeva oloinen tärppi? Ei ollut mikään, että se on vesi vai. Joo. Joksu, oli hyvä idea tuo arvonta, mutta kyllä me arvontaan ennen kuin arvontaa suoritetaan, niin pitää olla yksi hyväksytty kala veneessä. Että sitten katsotaan, jos me laitetaan pientä arvontaa, mutta katsotaan millä päällä ahti on. Eli lähdettiin tosiaan oikomaan siimoja ja nauttimaan komiasta kesäillasta ja ajateltiin sitten, että me kuvataan teille pieni pätkä. Hei, nyt saa kysyä ihan rohkeasti. Nyt on Jaskalla siellä, vastaisku kotona ja onhan se nyt, ei maailman suuri, mut hauki silti. Ja kyllä se nyt ei joksu semmonen tilanne, että me joudutaan narppoa toi tämmönen keltakultanen, oranssikultanen spintupe paikki, me arvotaan ja sen voi voittaa hei sillä, että kommentoi nyt tähän postaukseen, että hauki on kala. Ja voittaa. Ja tässä sitten live-lähetyksen aikana kohta valitaan, niin sillä saadaan sitten valitaan sieltä ja pistetään kotiin tämmönen oranssi kultainen. Onko sulla joku vinkki, miten sitä käytetään? Niin, tässä oli just sanomasta, aina kun saatte kalan, niin kattokaa, että tää koukku menee aina tonne muoviputken sisään. Et kun vedätte vastaisku, niin kala pysyy kiinni. Niin tuon katsotte aina, että se on. Ja sit muistatte, varsinkin näissä tinseleissä, nämä on sairaan tehokkaita, mutta muistatte aina vetää tuonne, että koukku on aina vapaana. Pysyy kalatkin kiinni, kun vedätte vastaiskuja. Juuri näin. Elikkä nyt kommentti ja hauki on kala. Niin mä jossain vaiheessa sitten tässä hetken päästä niin valitten yhden onnekkaan. Ja pistetään jollekin kotiin tommonen. Siihen asti, kun ne seuraava kala. Katsotaan. Nyt alkoi vähän tuuleskelle, että olisiko se sitten tehnyt hyvää sille On ollut vähän rauhallista, että
Joni, mä näytän sulle ihan uutena täältä koukun asennon, elikkä otetaan tosta viehe. Elikkä tässä on nyt spintupe paikki ja siinä on 6/0 iso koukku. Ja tässä on tää iso muoviputki, niin sen tarkoitus on pistää se sinne sisälle. Elikkä vetää se vaijerin sillain. Täällä on vähän hapsut edessä. Mut tää on tarkoitus, että ne muoviputkit menee tälläin. Et se isompi tulee pienen päälle ja nyt se koukku pysyy suorassa. Et ennen vanhaa tää koukku roikku täällä vapaana alhaalla, niin hauki löi joskus ohi. Mut nyt, kun se viritetään tällä tyylillä, että se koukku laitetaan, niin se pysyy tuolla jäykkänä. Hauki tarttuu paremmin ja sit se kumminkin irtoo siitä potkusta ja se vapautuu. Elikkä sillain. Elikkä semmoisella systeemillä. Mä en tiedä jostain syystä niin ei tullut niitä kommentteja. Mä en näe tässä sitä hauki on kalakommenttia. Niitä on yksi tullu. Kokeilkaas kommentoida vielä tuohon videoon, että hauki on kala, niin pistetään tuo viehe, millä Jaakko sai kala. Kalani sitten arpoen. En tiedä, onko tää Facebook, se nykyään blokkaa kaikkea kisaamista, niin jos se johtuu sitten siitä. Jaha, ja täällä on kala. Ja ihan rauhas vaan, otetaan vaikka live-lähetys päällä ja katsotaas sieltä. Siinä näkee nyt sen, että koukku on suussa ja viehe on sieltä liukunut karkuun. Hieno, se oli hei, live-lähetys kala. Näin se vaan homma etenee. Ja siinä on yksi haara koukkuun, helppo irrottaa suupielle. Se tuli näin helposti pois ja jos ei kalaa syö, niin sen voi sitten päästää takaisin. Meillä on muutama syöntikokoinen sumpus ja katsotaan live-lähetykselle muutama ja kohta lähdetään kotiin. Mutta onnittelut hei! Onnittelut hei siitä komiasta kalasta ja mä nyt lupasin sen arpoa sen jutun, niin ei me sitten sitä saadakaan, koska täällä ei kommentit näy jostain syystä, ne kisakommentit sillain kun pitäis, niin mä lupaan tän live-lähetyksen jälkeen tehdä sitten oman arvonna ja pistetään erikseen postaus sitten siitä. Mut hei, rohkeasti kysykää liittyen aiheeseen hauen kalastus keväällä ja mihin sitten ikinä se liittyykin. Siellä vaihtuu aina mies tärpistä ja nyt siellä on sitten Eemeli vavan päässä ja mitään muuta ei pojat teidän ei tarvitse tehdä, kun ottaa enemmän kalaa kuin Jaakko. Se on teidän tehtävä. Jaskako karkuutti vai? Nyt on niin varovainen tärppi, että pyörteet näkyy. Eikä siinä on tommonen kivikko, missä tuo. Katsotaas. Katsotaan, siinä tulee. Tietysti.
Uudestaan. Pienen kivikon reunalta. Tuossa on semmoinen tyypillinen hauen olinpaikka, eli karikko. Ja sen ympärillä lähtee vesi pikkasen syvenee, niin se sitten kudun jälkeen saattaa tuommoisen karikon reunaan tulla parkkiin ja syönnöstelee siinä sitten pikkukalaa. Pikkukalaa, minkä venekalastuksessa on se, että pystyy heittämään moneen sektoriin, mutta kyllä siinä niin kuin sitten kun rannalta kalastaa, niin sekin on tietynlainen nautinto. Sä käyt paljon rannalla heittämässä. Joo. Mikä se sun toissapäiväisen hauen koko oli? 92 senttiä. Ja sen hetken aikaa pistää sydämen hakkaamaan. Joo. Ei varmaan pitkiä heittoja tarvitse tehdä. Ei. Se on ihan oikein. Elikkä vene ei ole pakollinen, meillä se on työn puolesta käytössä, mutta joskus se polkukyörällä muutaman kilasan tempasu, niin silloin kiva sitten mennä katsotaan. Täskaakin jännittää. Ai, se vähän jännittää, että mitä sieltä nappaa. Keli on kyllä komia. Keli on komia, 23 lämmintä ja onko mennyt kuitusiima koskaan poikki? Niin kuin kalan kanssa vai? No yleisesti. Kerran oli niin iso kala, että se hotkas, kun tuossa on 30 senttiä toi peruki, niin se veti niin syvälle ton viehä, että siinä katkesi kuitu. Mut normaali käytös ei mene, jos se... Ei se poikki mene, niin kuin tässä kalastajassa. No sitten, jos viehe jää niin kovasti pohjaa, että mikä muu ei vetää sitten, kun tuo vetää irti sitä sieltä. Niin... Denisiltä hyvä kysymys, eli spintupella kalastus silloin, kun vesi on kylmää, niin on äärettömän oleellista hidas, todella hidas uitto. Ja nyt kun vesi alkaa lämpeämään, eli tällä hetkellä täälläkin on vesi matalis laadis 22, niin saa olla nopea kelaus. Mutta silloin, kun vesi on kylmää, viileätä, hauet on kankeita, niin äärettömän hidas. Näytäs, Jaakko, hidas kelaus. Ihan hidas kelaus on. No se meni jo nyt niin pitkälle, ettei nähdä, mutta mä otan sen tuohon lähemmäksi. Siihen lähemmäksi. Hidas kelaus on tämmönen, eli Jaakon kädet on tosi hitaat ja pitkä tauko. Ja pitkän tauon aikana se pysähtyy. Ja pysähtyy siihen ja karvat pörhistellen se lyö kiinni. Mutta nyt kun on vesi lämmintä, niin saa olla jo nopeampi. Toivottavasti vastas siihen, mitä kysyit. Heittoa lähtee. Ei se ainakaan heittämisestä ole tänään kiinni. Hei, tässä on sitten tuo kalamiehelle niin yhdet parhaat kaverit, eli pitkät pihdit. Ja pitkät pihdit ja sillä saadaan sitten otettua se turvallisesti suusta se koukku, että jos siellä vähänkin. Joo, se on Dennis täällä päin, kun aurinko paahtanut, niin nyt on tossa itse asiassa on pikkasen kylmentynyt, 18,2. Ja Matti kysyy, että haastaako Olli Jaakkoa lainkaan tänään. En mä tiedä, ei me ole mikään kisahommiin lähdetty, mutta siellä oishan se nyt aika noloa Jaakkokin jäädä kalatta. Pitäisikö sitä kerran heittää? Jos pari peukkua saatte, niin kyllä mä voin viisi heittoa ottaa Jaakon kiusaksi kohta. Mä katson nyt Jaskan tekniikan tästä selän takaa.
selän takaa. Onko sä Jaska valmistua viideheiton kisaan? Ja sääntö numero ykkönen on se, että ei saa olla samanlaiset vieheet. Näytäs mikä sulla on. Mä pistän musta hopee, Jaska ottaa oranssi kulla. Ja katsotaan sitten. Mä teen 5 heittoa ja jokaisella 5 heitolla niin mä yritän erilaista tekniikkaa. Mä kelaan tän ensimmäisen ihan suoraan rauhallisesti. Mä oon heittänyt, antanut sen vähän aikaa upota. Nyt mä vaan kelaan koko ajan. Otti se kala tai ei. Mut mä kelaan, se pyrstö viipottaa. Se etenee se viehe koko ajan. Jos siinä on voimakasta kalaa tai laiskempaa kalaa, niin se sitten häiritsee tai ei. Se oli ensimmäinen heitto. Se otti tohon penkan reunaan kiinni. Niin se tulee se koukku läpi sieltä, vaikka siitä joskus jääkin sontaa tohon. Sitten vaan uusi heitto ja nyt mä otan uuden rytmin. Elikkä heiton jälkeen mä annan vajota ja joku miettii, että kuinka kauan. Sen verran, että se menee selkeästi pintakalvon alle. Ja mä otan 3 kelausta. Nopeesti, tauko, 2 kelausta nopeesti, tauko, 1 kelauksen nopeesti, tauko, 3 kelausta nopeusta, tauko, 2 kelausta nopeesti, tauko, 1 kelaus nopeesti, tauko. Elikkä eri tempoa, siinä ei ole mitään oikeaa logiikkaa. Se miltä se viehe näyttää tuolla siiman päässä, joka kerta kun kelataan, niin me saadaan se perho menee pieneksi ja kun me pysäytetään, niin se aukeaa. Jos siellä vaan joku jossakin hereillä on. Mullahan ei tässä hommassa ole niin kauan hätää, kun Jaakolla on vapa suorana. Eli se oli toinen heitto. Mihin sä nyt menet? Tuossa lahdella. Okei. Okay. Jaska antaa mulle mahdollisuuden, että tehdään pieni siirtymä. Ja pieni siirtymä ja tosiaan Jaska kävi tämän läpi, mutta sitä ei voi liikaa korostaa. Eli kun kalan saa, niin tarkistaa, että tämä muoviputki on tässä koukun päällä ja se on laitettu tämän pienemmän päällä, niin nyt koukku on tällainen kiinteänä ja suorassa. Kun hauki ottaa kiinni, se jää paremmin kiinni. Että se ei roiku täällä, muuten se joskus lyö ohi. Ja sitten varsinkin tämmöisen metallipyrstön, niin jos se menee tämän koukun ympärille, se levittää sen aina tähän yläpuolelle, niin se on sitten siellä suorana, eikä niin solmussa. Ja vaikka se olisi joskus solmussa, niin se hauki ottaa silti kiinni. Ja yhdellä kaverilla tämä pyrstö oli kokonaan poikki ja se silti otti. 3 heittoa jäljellä. Ja katsotaan sitten. Nyt mä otan semmosen jikauksesta tyypillisen. Eli mä otan 2 kelausta, pidän taukoa niin kauan, että se viehe on pohjassa. 2 kelausta ja taukoa niin kauan, että viehe menee pohjaan. Ja sitten jos tulee löysää siimaa, niin sitä kelaa koko ajan pois, koska se on tärkeä, että haukiko tärppää, niin meillä on sillä hyvä tuntuma, että me osataan tehdä sitten oikeaan hetkeen se vastaisku. Jäljellä. Vaikea tässä on silti kalastaa, kun Jaakko ei pysäytä venettä lainkaan. Pysäytä tähän. Mennään vähän rannemmaksi, päästään tuon penkan reunaan. Selvä. Se ottaa tuo taktisesti vähän lähemmäksi rantaa, mutta tällaista se on. 2 heittoa. Nyt saa hei siellä yleisö kommentoida, että minkälaisella tekniikalla seuraava heitto. Ja kuvaaja kertoo sitten, että mitä sieltä tulee. Eli
Elikkä mä aion heittää tota tynkäkaislan sisään pikkasen ja sit kerrotte ajo-ohjeet, niin katsotaan miten meidän käy. Päästään pikkasen lähemmäs. Tuolla kävi kala. Ilmeisesti vielä kommentteja. Sitten mä otan semmoisella rytmillä, että mä heiton väliin aina muutaman nypyn. Teen vavan kärjellä. Oliko tää viides heitto? Mitään koskaan taata eikä luvata, kun täällä saattaa mennä sitten viikkoputkeen. Jos päättää olla kalalla niin kauan, että se kala tulee, niin sitä ei kannata koskaan taata, että se tulee, jos se on tullakseen. Ja jos ahti ei anna sinä päivänä mitään, niin se on voi. Mutta kalastus on silti mukavaa. Huomenna on aina päivä uusi. Huomenna on päivä uusi ja kyllä tässä nyt aika kuluu ihan vaan heitellessä. Seitto, monta sulla oli? Jaakko heitti jo 7. Niin, otetaan sitten uusiksi. Jätätkö nyt parkkiin tää vehe? Ehkä nyt pistetään parkkiin. Joku miettii, että millä me ollaan parkissa. Niin tosiaan työkäytössä meillä on se tuo Talonin tappiankkuri, niin sillä saadaan tää parkkeerattua helposti. Tuulen alapuolelle niin tuo. Nyt mä otan sillä ihan rauhassa. Elikkä perinteinen kevätkalastustekniikka. Ai että jo mä pelästyin. Se vaan tökkäs penkan reunaa. Elikkä siinä on tosi matalaa. Tosi matalaa tossa kohdalla. Kyllähän se sanotaan näin, että monet kalareissut on pelastunut sillä, kun päässyt oppaaksi, että on ihan sikahyviä kalastajia ollut veneessä. Kyllä täällä niinku omien tekemisien kautta niin tää homma aika vähissä, mutta hyvät kalakaverit aina pelastaa ja taitavat sellaiset. Jaakolla kävi, mut sitähän ei laskettu ja toisen kerran. Ja sitten kun siinä on mahdollisuus kaverilla paikata. Se on sallittu tämmöisessä pienessä kisassa, että tuo... Ottiko Jakko nopeeseen kelauksen? Otti aika nopeasti. Kaksi kertaa yritti. Mä näin suunnilleen sen sektorin ja täältä takaa kerkes vieläkin heittää yhden. Tuosta linjasta se tööttäs kiinni. Ai. Tää oli mun kala. Ei ollut, kun mä joudun siirtyä tänne. Ja sieltä lähti heitto. Otan ihan rauhassa, kun Jaakko kelaa noin täysillä. Nyt se auki luulee,
että Jaakon vilikas viehe on tommonen oikein nuori ja notkee ja mulla vanha raihnanen spintupe uiskentelee, niin se käy sen sieltä poistamassa. Tai sit ei. Ei läheskään aina. Nyt otetaan jotain ihan spesiaalia. Mä heitän. Ja kun kaikki on sallittu heiton jälkeen, niin vavan kärki pikkasen veden alle ja mä kelaan 5 kertaa täysillä, pikku tauko. 5 kertaa täysillä, pikku tauko. 5 kertaa täysillä, pikku tauko. Joskus on niitä hetkiä, että se kala aktivoituu vain siihen, että sä saat vieheelle räjähtävän lähdön ja välillä pysähtyy. Ja silloin sillä vieheellä imitoidaan sitä pakenevaa pikkukalaa, joka menee miljoonaa ohi. Ja tiedätte, että haukki ei semmoista voi olla koppaamatta. Elikkä heiton jälkeen niin äärettömän nopeat kelaukset, pikkutauko, nopeat kelaukset, pikkutauko. Ja jos ei sekään herätä mitään, niin ei autako sitten toi kokeilla jotain muuta. Heitetään keskelle heinikkoa. Nyt on viehe lentänyt ihan keskelle tynkäkaislaa. Ja sen saa sieltä tulemaan, kun kelaa rauhallisesti. Tai jos lähtee nopeasti tuolta tynkäkaislasta hurvittelemaan, niin sit saa kuitusiima olla paksumpi. Elikkä joskus se saattaa jäädä sinne kiinni, jos lähdetään tuolla keskellä kaislikkoa ja heinikkoa täysillä kelaamaan. Mutta jos hitaasti kelataan, niin se iso koukku pujottelee helposti sitten sieltä läpi. Oliko kala? Hyvä tällä. Mä olin just ajattelin, että mä heitän seuraavan kerran sinne samaan sektoriin. Me ollaan veljeksiä, että niin totista tää heittely on, mutta tuo Jaakko on aina sanonut, että se olisi muka parempi ja on se kerran ollut. Se sai isomman, mutta sitten kun mä pistin siihen Bass Marketin kalatiskille toisen viereen, niin sit mulla oli isompi. Isompi. Onko tullut kysymyksiä? Ei. Rohkeasti kysymään vaan, jos tuo tulee liittyen aiheeseen. Ja hei, täällä ei ole me ei olla mitään ammattilaisia. Ja jos siellä on ammattilaisia, niin saa kysyä. Mutta jos tuntuu vähänkin siltä, että joskus on vielä luonnossa opettelemista, niin kysykää. Me ei anneta koskaan niitä viimeisiä oikeita neuvoja, koska ei semmoista jamppaa olekaan, joka niitä pystyy antaa. Mut omien kokemuksien kautta hyviä tapoja, niin me mielellään kerromme ja autamme teille. Ja tää raitis ilma on kumminkin se homma, joka kuuluu koko kansalle, niin miksei me lähdetä tätä nauttimaan siinä samalla vähän heitellä, niin rohkeasti vaan kysymystä tulemaan. Kyllä tää niinku Täällä kyseli Niko Ahokas, että pääsisikö se kala kingiksi. Niko, hyvä kysymys. Sanotaan näin heti, että mä oon joutunut valitettavasti, me saadaan päivittäin kysely joltakin nuorelta jostain päin Suomeen, että pääseekö meidän kalakingiksi. Ja me on jouduttu sanomaan ei sen takia, että meille ei niinku rahkeet riitä. Siellä on satoja nuoria, jotka haluais meidän kanssa kalaa, niin me ollaan sitten tehty semmoset kursseja sekä sitten tullaan pitämään kesällä leiriä nuorille. Eli on ahvenen ja hauen kalastuskurssia ja muuta kurssia, mihin voi sitten nuoret kaikki osallistua. Että jos me yksi päästettäisiin, niin sitten me haluttaisiin ottaa kaikki, niin meillä olisi vaan sitten semmoinen tilanne, että ei kapasiteetti riitä. Mutta hienoa, Niko, että sä kalastat. Nikohan se oli. Joo. Joo, hienoa, Niko, että sä kalastat ja isot peukut siitä sä oot esimerkillinen nuori mies.
nuori mies ja pärjäät kyllä elämässäsi. Elämässä. Ja sieltä kysyi Marko Virtanen, että joko ahven syö. Ahven on vielä tuo kudulla, että jos meinaa tältä päin ahventa, sanotaan ainakin merialueelta, niin katiska on tällä hetkellä se tehokkain viehe. Mutta kudun jälkeen, niin kyllä ahven sitten jo nappaa kiinni. Että, ja on paikkoja sitten, että jos se on kerta ahven ottanut mormuskaan niin viimeisillä jäillä, niin miksei se sitten vieheeseenkin, mutta tuo heti kun se kudulta lähtee taas, niin kyllä sille nälkä tulee. Ja paras indikaattori on keväällä, kun vedet alkaa lämpeämään, niin seuraa sitä luonnon kaikuluotainta, eli lokkiparvee. Ja kun lokit ja tiirat jossakin hakkaa, niin siellä on iso appore kalaparven alla. Ei tarvita minkäänlaisia välineitä siihen sitten. Kyllä tää mukavaa on, kyllä se niinku rentouttaa hartioita. Hei, ja Suomi voitti tänään. Pakko mainita, oli kiekkomiehiä tai ei, mutta tuli niin hyvä olo siitä, että Suomen pojat teki maaleja. Ja se on vähän niinku semmonen ylämummo, se on vähän niinku vitosen hauki. Et se tuntuu hyvältä ja kyllä se niinku oma maali on aina karkuutettu hauki. Mutta toivotaan, että Suomi poika pärjäis nyt sitten peleissä. Tosiaan mulla ja Jaakolla oli se haukiskapa, me lopetettiin se sen takia, kun ei Jaakko saanut haukea, niin mäkään sitten viittinyt sitten sen enempää heitellä. Mutta tällaista se keväthauen kalastus on, eli joskus on päiviä, että voi saada 5 heitolla 5 haukea, joskus on 5 päivää, ettei saa 1000 heitolla yhtään haukea. Mutta se siitä kalastuksesta mukavaa tekee ja tää on... Oi, mikä hauki! Näiksä? Siinä on pyörteet vielä. Nyt oli... Kato, nyt on! Se oli mun hauki! Se oli mun hauki! Tässä se näitte. Siis se seurasi mun viehettä. Ja mä jatkoin lausettani, niin Jaakko sen nappas. Onnittelut Jaakolle. Jaakko vei voiton. Mä olin just sanomassa, että tuo... Mut kaverit voi aina ryöstää kala. Jaakko teki sen, mitä kannattaa aina tehdä, elikkä... Se on ihan sama, kato jääkiekko pelis, pitää mennä rimpaunille. Jos tulee se kiekko tippuu maaliin, että jos kaveri tippuu kala veneen vielä, nappaa se siitä. Näin se on ainakin helppo sanoa. Mut hei, tällaista se on tää kalastus. Mulla on hyvä mieli Jaakon puolesta. Me ajateltiin nyt live-lähetys päättää. Mä näytän sitten tähän loppuun sen monelle kuuluisan liplock-otteen. Liplock-otteen, että otetaan tähän pieni tämmönen oppitunti. Jos on joskus tilanne, että sulla on jäänyt haavikotio ja siellä on iso hauki ja sä et uskalla sitä siimasta nostaa, pelkää tätä siima poikki, niin siinä on yksi tapa, minkä voi harjoitella, on käyttää käsiä, mutta tää kannattaa harjoitella hyvin, vaikka joskus ottaa yhden hauen ruokakalaksi ja sillä harjoittelee. Elikkä täällä on 768 hammasparia. Ei riitä. No, näytä sinne hauen suuhun sitten. No, aika paljon. Niin se, että miten se voidaan väsyttää tuohon veneen viereen ja sormet voidaan laittaa tänne kiduskannen alle hakea tähän leukaluun viereen pehmeeseen osaan. Elikkä tohon mulla ei ole sormet hauen suussa, vaan ne on tuossa leukaluiden välissä. Peukalo painaa toiselta puolelta, etusormet toiselta puolelta ja kurkataan hauen suuhun. Siellä on jokunen 100 hammasta ja ne on järkyttävän terävät. Niin tästä se voidaan se kala nostaa. Ja näette sormet, ne ei ole hampaissa, vaan ne on tuolla. Ja nyt me voidaan kala vapauttaa ja ottaa se pois. Ja varovasti vaan luiskautetaan sormet sieltä. Mutta se kannattaa harjoitella hyvin, ettei ne sormet luiskahda. Ja tää on kalan verta, valitettavasti se koukku oli käynyt siellä. Ja sieltä vähän valu. Toivotan, että se tyrehtyy. Ei ollut ihan järkyttävää.
Mutta tollain voidaan sitten se hauki, jos on tilanne, että haavi ei ole mukana. Mutta paras kaveri on haavi ja pitkät pihdit. Hei, kiitoksia, että seurasit live-lähetystä. Nää on aina semmoista ekstreemiä, ei meillä ole mitään käsikirjoitusta. Välillä saa kalaa, välillä joku saa kalaa ja välillä ei saada mitään, mutta yhteistä se, että meillä on ihan sairaan kivaa täällä. Ja hei, nyt tulevina päivinä, nyt on Suomen paras aika lähteä kalalle. Käy joella, käy järvellä, käy merellä. Siellä on kalat osittain jo osissa paikoissa kutenut. Sen jälkeen niillä on nälkä, ne nappaa vieheeseen. Kato meidän YouTubesta, Facebookista videoita, ota vinkkejä ja kysy meiltä paljon. Nähdään ja kireitä siimoja.